Yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteita on esimerkiksi sovellettu kuntatyöntekijöille suunnatun medialukutaidon perusteet videokoulutuksen suunnittelussa ja toteuttamisessa. Tässä videossa kerron tarkemmin, kuinka videokoulutus syntyi. Videokoulutus suunniteltiin kahden puolenpäivän työpajan aikana. Työpajoihin osallistui viisi mediakasvatuksen ammattilaista. Työpajan aluksi tarkasteltiin osallistujien resursseja sekä reflektoitiin heidän osaamista. Osallistujat kokivat parhaaksi keskittyä videoiden sisältöihin ja kartoittaa mahdollisuutta hyödyntää ulkopuolista tahoa videoiden teknisessä toteutuksessa. Videokoulutuksen suunnittelun lähtökohtana pidettiin sen toteuttamista kohderyhmä- ja kontekstilähtöisesti. Kuntatyöntekijöille järjestettiin avoin verkkokysely, jossa selvitettiin, miten median käyttöön liittyvät kysymykset näkyvät kuntalaisten työssä, millaista tukea kuntatyöntekijät kokevat tarvitsevansa toimijakseen paremmin omassa tehtävässään. Ja millaiset rakenteelliset muutokset tai päätökset auttaisivat edistämään kunnan asukkaiden medialukutaitoa. Verkkokysely mahdollisti laajasti näkökulmien kysymisen osallistujien maantieteellisestä sijainnista riippumatta. Vaihtoehtona olisi voinut olla järjestää osallistavia työpajoja, haastatteluita tai ryhmäkeskusteluja kasvotusten tai verkossa. Vastausten pohjalta koottiin esimerkkiprofiileja kunnan työntekijöistä, joille videokoulutusta lähdettiin suunnittelemaan. Työpajan osallistujat pitivät tärkeänä, että niin videokoulutuksen sisällöissä kuin kuvituksessa huomioidaan kuntatyöntekijöiden moninaisuus. Osallistujat huolehtivat että videot ovat linjassa turvallisen tilan periaatteiden kanssa, ja että niissä käytetään syrjimätöntä kieltä. Mikäli turvallisen tilan periaatteet eivät ole entuudestaan tuttuja, niin on hyvä käydä läpi osallistujien kanssa aluksi. Kuntatyöntekijöiden osaaminen ja toiveet huomioiden videoiden sisällöt päätettiin jakaa kolmeen lyhyen videoon. Videoissa käsiteltiin sitä, miltä medioitunut yhteiskunta näyttää, miksi medialukutaito on tärkeää ja miten kunnan työntekijä voi edistää omaa ja asiakkaiden medialukutaitoa. Videoissa käytetään ajankohtaisia, mutta aikaa kestäviä esimerkkejä. Esimerkit auttavat konkretisoimaan sisältöjä ja hahmottamaan niitä oman työn näkökulmasta. Ajankohtaisuus lisää sisällön relevanssia, ja merkitystä. Videokoulutusta voi käyttää kunnissa yhteisen toiminnan kehittämisen pohjana ja siten se tukee kuntalaisten osallisuuden lisäämistä. Toiveena on, että videokoulutus motivoi myös esihenkilöitä medialukutaidon edistämiseen. Saavutettavuus huomioiden koulutus on ilmainen kaikille ja se julkaistaan sekä suomeksi että ruotsiksi. Videot tekstitetään sekä videoiden sisällöt julkaistaan tekstiformaatissa. Videokoulutuksen voit nähdä kokonaisuudessaan Mediataitokoulusta. Sitä markkinoidaan suoraan kuntatyöntekijöille. Työpajat osoittivat, että suunnitteluperiaatteita on mahdollista soveltaa käytettyihin työskentelytapoihin sekä huomioida ne mediakasvatussisällöissä. Työpajat myös osoittivat, että suunnitteluperiaatteita voi hyödyntää matalalla kynnyksellä osana muuta työtä. Yhdenvertaisuutta vahvistavalle toiminnalle ei ole yhtä oikeaa sapluunaa, vaan se kehittyy ajan kanssa pikkuhiljaa. Tärkeää on lähteä liikkeelle. Miten sinä voisit ottaa suunnitteluperiaatteet käyttöön omassa toiminnassasi?